Heipä hei arvoisa videon katsoja. Nyt olisi vähän poliittista asiaa, mutta kuitenkin pysytään tietotekniikka-spektrissä. Mitä on hullu vasemmisto saanut aikaiseksi tällä kertaa tietotekniikka-maailmassa, niin on outoa, on huvittavaa ja on äärimmäisen tyhmää. Ja Nessullakin on tuolla mielipide, kuten varmasti kuulitte, mutta tosiaan, siellä on nyt tultu siihen tulokseen, että halutaan vaatia, siis tässä vasemmistohulluudessa ollaan tultu siihen tulokseen, että sanat master ja slave on aivan ehdottoman väärin tietotekniikan ilmaisuissa, eli millä me kerrotaan vaikka sitä, että laitteilla on erilaisia rooleja, varsinkin jos ne on verkotettu yhteen tai ne on samankaltaisia laitteita, jotka kuitenkin halutaan erotella eri järjestelmiin tai eri osiin, niin se on nyt ehdottoman väärin. Eli me ei nyt sitten saataisi enää käyttää tällaisia halveksevia nimityksiä meidän teksteissä ja kielessä, jota me puhutaan tietotekniikassa. Niin meidän täytyy nyt korvata, ehdottomasti tarvitsee korvata kaikista dokumenteista, kaikista kirjallisuudesta, ensinnäkin kirjallisuudesta ne poltetaan, joissa nämä lukevat, eli master ja slave pitää poistaa. Ne ovat syrjiviä sanoja, koska ne muistuttavat ihmiskunnan kamalasta historiasta ja jossakin päin maailmaa tämän päivänkin ongelmasta. Ne ovat päättäneet nyt nämä vasemmistolaiset suuressa viisaudessaan, että meidän on parempi lakkauttaa kaikki sellainen, joka muistuttaa meitä pahoista asioista. No näinhän on myös käynyt natsikulttuurin kohdalla. Me emme saa missään vaiheessa kertoa siitä, että on olemassa tällainen hakaristilippu. Jos me näytämme sen, niin pannia tulee saman tien, koska me silloin kannatetaan heidän mielestään sitä ajatusta ja aatettaan, mitä siihen kulttuuriin kuului silloin 30-40-luvulla. Täysin järjetöntä. Ja nyt tämä samanlainen ajattelumaailma halutaan iskostaa tietotekniikkaan. Meillä tietotekniikassa masteria käytetään koodeissa, koodaamisessa, koodissa, koodien järjestelyssä, kuten myös sitä slaveä. Näyttö avautui tuossa saman tien. No. Ja laitepuolella esimerkiksi me muistamme vanhoista laitteista, IDE-levyistä, IDE-kiintolevyistä ja 522-tuuman diskettiasemista tai levyasemista. Slaveillä oli määritelmänä se, että se on kakkosasema. Eli periaatteessa siitä ei puutata, se on vain kakkosasema. Laite tietää sen, että tämä nyt on sit joku muu kuin se, mistä puutataan. Myöhemmässä vaiheessa tietenkin saatiin jo siihenkin, että siihenkin voi puutata, kun BIOSista pystyttiin se muuttamaan. Mutta aikoinaan puhutaan niistä alkuajon laitteista. Ja se oikea määritelmä itse asiassa on se, että IDE-kaapeli tuli sellaisena, että siihen voi parittaa kaksi laitetta. Ykkösen ja kakkosen. Ja master on se, mistä puutetaan, mikä on niin kuin päälevy. Se on se ensimmäinen. Vai oliko se toinen? Se on vähän, että kummasta päästä sitä katsoo sitä johtoa tai kaapelia, mutta siinä lattakaapelissa tosiaan on kaksi paikkaa. Ja se, kun sä laitat sen siihen kakkoseen, niin se on slave. Eli se kertoo sen, että se periaatteessa toimii tämän masterin pohjalla, koska ne liitetään siihen samaan, niin se jaetaan. Ja se toimii siten sitten niinku tämän toisen alaisuudessa ikään kuin. Jos sä laittoit vaikka slavein pelkästään koneeseen, ja sä olit laittanut jumperin siihen kiintolevyyn perälle, että se toimii slaveinä,
niin se ei puutannut tietenkään. Jos sä laitoit slave kohtaan periaatteessa masterlevyn, se puuttasi siitä, mutta kone haki vähän aikaa. Se ihmetteli sitä, että miksi tämä on näin, mutta se yleensä kyllä sitten meni siihen seuraavaan johtopaikkaan tai kaapelipaikkaan liittimeen. Ja niin puuttaisi kyllä siitä, mutta siinä aina kesti. Silloin sä tiesit sen, että jaa, nyt mulla on väärinpäin johdot, kun se puuttaus kesti niin kauan. Ja niin se oli vaan niin kuin merkitys. Mä muistan kyllä silloin joskus kakarana, mä ihmettelin niin kuin sitä, että aika hauskaa sille niin kuin sleivi. Mutta sitä masteria mä en ikinä ottanut niin kuin sinänsä huomioon, että se olisi jotenkin niin kuin viittaisi yhtään mihinkään. Koska minä olen suomalainen ja minä en puhu englantia sinänsä, niin en ajatellut sitä siinä historiassa merkityksessä, kuten sitä slave-sana, slave. Ja niin slaveiksi sitä sitten kuitenkin kutsuttiin ja se oli vaan semmoinen, että aika sillänsä hauska. Mä ymmärsin sen kyllä, että se ei voi ottaa sen viitteen, mutta mä osasin ottaa sen huumorilla. Kuten aikoinaan asiat osattiin pitkälle ottaa huumorina, niihin ei kiinnitetty huomiota sillä tavalla, että siihen voisi jotenkin verisesti loukkaantua asiasta. Koska ihan oikeasti se oli vain merkitys, tai sillä oli merkityksenä vain se, että sillä nimetään tavallaan näiden laitteiden järjestys. Siinä ei ollut minkäännäköistä ajatusta siitä, että nyt tässä tehdään orjakauppaa, koska on masteri ja slave. Niin kuin ei. Mutta nämä ovat nyt niitä diskriminalisoituja sanoja, niitä ei saa missään nimessä käyttää. Ja ne halutaan muuttaa nyt niin kuin numeraalisiksi. Ja kyllä mä nyt ymmärrän sen, että joo, okei, selvä, että ne muutetaan, mutta tämä niinku häiritsee sitten taas niinku tietotekniikkahistoriaa, vanhempia kirjoja, vanhempia laitteita, siellä alkaa ihmiset olevan, mikä juttu tämä on, niinku, että näistä ei puhuta missään, puhutaan vaan niinku sekundäärilaitteista ja tällaisista näin, niinku, että mikä ihmeen juttu siinä nyt sitten on, että tavallaan niinku, uusia ihmisiä, jotka haluaa mennä retrotietokoneisiin, niin ne ihmettelee hyvin paljon sitten tätä näin, koska ne ei löydä tähän näin niin kuin sopivaa sanamuotoa nykykirjallisuudesta sitten. Niin tämä on todella hölmöä ja tämä on täysin väärin, mutta mä kyllä hyväksyn sen. Siis mä hyväksyn sen, mutta mulle kyllä käy se, että on primääri ja sekundäri. Se käy. Ja nykyaikana sille ei ole niin suurta merkitystä tietokoneen sisällä sinällään. Mutta sillä on merkitystä verkkolaitteissa, kun tehdään tämmöisiä määrityksiä niille, että mitkä verkkolaitteet toimii missäkin asemassa, niin se master-slave-asettelujärjestelmä on aika hyvä siinä kohtaa. Ja koska verkkolaitteet on kirjaimellisesti alemmassa, no niitä tavallaan kohdellaan niin kuin toisen luokan laitteena. Kyllä se näin on, että niin kuin siinä on se määritelmä, koska se määritelmä sopii siihen. On varalaitteet, on varalaitteiden omat sleivit tavallaan, niin kuin, että niitä kun rakennetaan, niin näitä sanontoja käytetään. Ja mä muistan kyllä tämän niin kuin omasta lapsuudesta, että vanhan liiton miehet, ukkelit, niin Ne puhuu suomennettuna, että on orjalaitteita, orjakoneet, orjaversiot, orjalevyt. Se oli niinku se ihan normaali käytäntö puhua, mutta ei me siinä ajateltu ihmisorjia millään tavalla. Se ei liittynyt siihen mitenkään muuten, että ne jakoi vaan saman idean. Mutta siinä ei tullut mieleen niinku amerikkalaiset orjat, kun me puhutaan orjista tai sleiveistä. Se ei ole niinku mitään tekemistä ihmisten kanssa niissä sanonnoissa silloin, kun sitä käytetään tietotekniikassa. Se ei millään tavalla tule mieleen. Paitsi silloin, kun mä kerroin just siitä, että kun mä siihen ensimmäistä kertaa lapsena niin kuin ymmärsin nämä, että mitä ne sanat tarkoittaa ylipäätänsä, niin olisi silleen vähän hauskaa niin kuin se, että slave. No, mutta kun mä ymmärsin myöskin sen heti sen tarkoituksen tietotekniikkamaailmassa, niin se oli ihan hyväksyttävää. Mutta se oli huvittavaa, että niin kuin nämä on löytäneet tavallaan niin kuin toisensa, mutta ne kuvaa tietotekniikassa sitä roolia, laitteiden roolia todella hyvin, koska se on juuri niin. Ja sitten mennäänkin tähän näin, että halutaanko nyt sitten, että sosialistit hyökkää taas, niin ne päättää, että laitteiden täytyy aina olla samanarvoisia.
Ei verkkotekniikassa voi käyttää mitenkään toisarvoista laitetta, että kaikilla laitteilla täytyy olla samat oikeudet, samat arvot. Et onko tämä sitten heidän seuraava suuri viisaus, jota he rupeavat puskemaan sitten tänne tietotekniikkamaailmaan? Että sehän on vaan siis tämä tuhoa ja leviä mentaliteetti, mitä vasemmisto tällä hetkellä tekee, että vasemmiston nykyajan fasismia, niin kuin minä sanon, että sosialismi, siis nimenomaan sosialismi on nykyajan fasismia. Eli he pakottavat omaan tapaansa tai muuten. Ja tämä on järkyttävää, että se on levinnyt niin, siis se on levinnyt jopa formulamaailmaan, siis tämä on aivan käsittämätöntä juttua, että ne puhuu koko ajan, että me olemme yhtä, mutta sitten ne kuitenkin laittaa sen saman tekstin sateenkaarilipun alle. Ei se ole silloin yhtenäisyyttä. Silloin ne on valinneet puolensa, me ei olla silloin vaan. Tämä pitäisi nyt ymmärtää. Ja justiin se, että kaikilla sanoilla ei ole sitä merkitystä, mitä herkästi nämä vasemmistolaiset saattaa luulla. Pitää ottaa selvää ennen kuin ruvetaan vaatia potki. Mä hyväksyn tämän, että on niinku primäärilaitteet, sekundäärit ynnä muut. Se on ihan okei. Se on ihan okei, että se muutos tulee, jos sitä ruvetaan käyttää, ei se haittaa. Esimerkiksi jossakin kitissä niin on yleensä ollut master, se on ollut ruutti ja ruutikset kai tulee nyt. Okei, ruutti on ihan hyvä. En mä tiedä, miksi on haluttu, että se on niin kuin masterpolku. Mun mielestä se on ihan hyvä, että se on ruut, koska ruut on aina ollut ruut, mutta GitHubissa ensinnäkin niin kuin se on jostain syystä haluttu sanoa master. Mä en tiedä, mitä silloin haettu, koska siinä ei ole, mutta siinä ei sitten kyllä ole mitään slaveä. Ei siellä ole silleen, niin kuin, että slave-asema, siellä on vaan master. Sillä tarkoitetaan vaan sitä, että se on se pääosa, mutta niin kuin, mihin kaikki tulee sitten alle. Kyllä mun mielestä ruutti on siinä ihan jees. Että se master on vähän semmoinen, että kun sitä ei muuallakaan käytetä tossa niin kuin roolissa, niin aika hassu, että se on siellä. Mutta siis mä en ole ajatellut siinäkään koskaan mitään niin kuin orjiin liittyvää tai mitään tämmöistä. Mä oon vaan ajatellut sitä, että se on vaan jotenkin typerä, miksi se on master, että miksi se niin kuin sotkee tavallaan tällaista yleistapaa, varsinkin Linux- ja Unix-maailmasta, missä on root. Root on normaali kutsua tavallaan niin kuin alinta osaa sitä tiedostojärjestelmää. Niin mä en ymmärrä, että miksi niin kuin siellä on master siinä. Mut sillä on ehkä ollut joku toinen, missä kun mä en ole kuitenkaan mikään ohjelmoija, niin mä en tosiaankaan sinänsä niin kuin pysty sitä sitten yhdistää mihinkään muuhun, koska mä en sitten tiedä. Ja tämäkin on semmoinen juttu, että mä voisin ehkä ottaa selvää, että miksi siellä on nimeämiskäytäntönä master rootille. Mutta Microsoft on sanonut, että se haluaa niin kuin lähteä tästä master slave-asettelusta pois omassa kirjallisuudessaan ja omissa dokumentaatioissaan ja mennä näihin primääri-sekundäri-juttuihin. Ja Microsoft omistaa GitHubin nykyään, niin GitHubikin varmaan nyt sitten muuttaa sitä. Mutta se on mua ärsyttää tämä vaan siinä, että se muutetaan, ne nimitykset muutetaan vääristä syistä. Siis tähän on niin kuin jotenkin oudosti saatu joku ihmisoikeusasia venytettyä tähän, mihin se ei millään tavalla liity. Mutta joo, vaihtakaa vaan, mutta te sekoitatte niin paljon kirjallisuutta, varsinkin vanhaa kirjallisuutta. Te teette niin kuin asioista nyt vaikeampia ymmärtää. Siis historiallisessa mielessä. Ja sitten on justiin tämä näin, että kun ne haluavat poistaa nämä sanomiset sen takia, koska ne muistuttaa kauheista asioista, mitä ihminen on tehnyt toiselle. Ja tämmöisiä asioita, vaikkei niitä ajatteliskaan tietotekniikassa, kun näitä sanontoja tulee, siellä on paljon muutakin sellaista. Siellä on esimerkiksi niin kuin blacklisti, whitelisti ja nekin halutaan nyt muuttaa sitten, koska ihmiset, ihmisoikeudet ja ihmisen ihonväri liittyy kauheasti blacklistiin ja whitelistiin. Niin kuin,
Miten? Siis ilmeisesti väri musta pitää kieltää, koska se muistuttaa siitä, että ihmiset on eri värisiä. Ehkä siihen mennään, että joo. Mä en ole kyllä ikinä muuten ymmärtänyt sitä, että miksi ruskeata ihoa sanotaan mustaksi. Mä en ole koskaan ymmärtänyt sitä. Mutta siis... no, kai mä oon vaan yksinkertainen ihminen, mutta en tiedä, siis tää on niin älytöntä, että historia halutaan kieltää. Koska jos me kielletään historia, niin se tapahtuu uudelleen. Jos me ei muistuteta itseämme erilaisissa asioissa, kuten vaikka nyt siinä sitten, että joku saa sen ajatuksen, että master ja slave tarkoittaa vaan orjuutta, niin silloin me ei muisteta sitä enää, kun ne vaihdetaan toisiin ne nimitykset. Eli sitten tämä tapahtuu uudelleen, koska meitä ei enää kukaan muistuta, mikään asia ei muistuta siitä, että me voidaan olla toisillemme hirveitä. Ja ei me haluta olla sellaisia. Jos me muistetaan se historia, niin silloin harvemmin meistä tulee niitä pahoja. Jätetään tämä tähän. Miettikää ja kommentoikaa. Mä en sinänsä, kuten olen sanonut, että en ole poliittinen, mutta kun se politiikka nykyään tunkeutuu ihan kaikkialle, niin en mä voi olla välillä kommentoimattakaan näitä asioita. Mut joo, nimenvaihdokset vaihtakaa. Ei sillä oikeasti ole merkitystä, mutta siis niin kuin mulle sinänsä henkilökohtaisesti. Mut isommassa mittakaavassa sillä on suuri merkitys. Ja se ei ole kiva. Täältä tähän.